tässä on nyt niin, että se reijä... Älä vielä, ota vähän. Se teki jo reijän sinne. Aha, no sitten vaan sitä kaasua. Vaikka se lähemmäs. Liian pieni reikä. No niin, siinähän nyt täällä hitsi liekki sitten. Hitsataanko hei? Ei, vaan se kaasu pois. Eestä. Tätä on ennen kuin se menee sinne pulloon, se hito. Hirvi. Ruvetaanko hitsaamaan? Kumihanskalla vielä. Haetaan pakalta happipullo vielä, niin saadaan parempi liekki. Sit siitä tulisi sininen. Pakka ei oo koulussa tällä ei. Viikolla. Tänä että. Oliko siinä joku syy, minkä takia käytetään tota... Taas se sammuu. Kokeile vielä. Kyllä se siitä lähtee. Kun vähän potkii. Kun mä sulatin tää hanskaa, niin mulla on jatkuu. Tää kyllä palaa helvetin epätasaisesti. No happi puuttuu. Nyt se satuu. Tee isompi reikä.